Tätä harjoitusta käytämme lähes kaikkien olkapääkipuisten fysioasiakkaiden kanssa. Tällä terveystiedon tunnilla opit liikkeen, jolla vahvistat sun olkapäätä, varmistat sen hyvinvoinnin, vahvistat kiertäjäkalvosinta, muutat sen jäykän olkapään liikkuvaksi ja mikä tärkeintä, lisäät hallittua liikkuvuutta siihen olkapäähän. Ensin nopea intro, että mitä tämä liike tekee, mitä se vahvistaa. Saat parempia tuloksia, kun tiedät mitä teet ja osaat varoa sudenkuoppia. Videon lopuksi tietenkin grande palkinto, eli itse tämä liike, joten katso loppuun asti. Jos et vielä tilaa meidän kanavaa, niin sen pystyy tekemään tuolta alhaalta. Se on ilmaista, erittäin hyvä hinta tähän. Jos et ole katsonut aikaisempia olkapäävideoita meiltä, niin lyhyt intro kiertäjäkalvosimeen ja olkapäähän, jotta tiedät ja ymmärrät, että mitä tullaan tekemään. Jos tätä ei ymmärrä myöskään tätä harjoitetta. Kiertäjäkalvosin on olkapään syvin toiminnallinen rakenne, syvin lihaskerros. Se menee niin läheltä sitä olkaniveltä, että se takaa sille vakauden. Eli käytännössä joka kerta, kun sä heilutat sun kättä, niin se ei mene sijoiltaan, koska sulla on tää kiertäjäkalvosin. Tämän lisäksi kiertäjäkalvosin takaa sulle liikkuvuuden olkapäähän eri suuntiin, toisin kuin esimerkiksi vaikka polvinivelessä, joka ei liiku niin moneen suuntaan niin vapaasti. Sen lisäksi, että kiertäjäkalvosin turvaa sen, että sun olkapää ei mene sijoiltaan, kun rapsutat sun kalloa, niin sen lisäksi hyvä ja toiminnallinen ja vahva kiertäjäkalvosin myös ennaltaehkäisee kipuja olkapäässä ja auttaa olkapäät liikkumaan smoothisti ja sulavasti. Tässä hyperinnovatiivisessa, aika pitkään jo käytössä olleessa harjoitteessa, eikä ole meidän keksimä, mutta erittäin hyvä harjoite siis. Yhdistetään teoriatieto olkapään takaosien vahvistamisen tärkeydestä siihen teoriatietoon, että jarruttava lihastyö venytykseen saakka lisää liikkuvuutta. Eli tässä yhdistetään kaksi kärpästä tälleen näin ja sitten läimästään kerrallaan. Fatality. Flawless victory. Jotta saadaan parhaat tulokset mahdollisimman vähällä työllä. Tämän lisäksi tämä harjoitus suoritetaan täällä hartiatasossa, jossa ihmisillä on usein sitä olkapääkipua esiintyy just siinä ja siinä kohtaa tulee ylimääräistä liikettä olkapäästä. Esimerkiksi heittolajeissa hyvin yleinen ongelma, eli tässä hartiatason yläpuolella tai hartiatasossa tulee se kipu. Lisäksi liikesuunta, joka tässä aukeaa, on sisäkierto, joka on se liikesuunta, joka kirjallisuuden perusteella ja kliinisen kokemuksen perusteella löytyy hyvin monen olkapääkivun taustatekijöistä. Vielä varoituksen sananen ennen kuin näytetään tämä eeppinen harjoite. Tee aina nämä kaikki netistä löydetyt harjoitteet omalla vastuulla. Jos sulla esiintyy kipua tämän tekemisen aikana tai sulla on loukkaantunut toi sun olkapää, siihen on tullut joku vamma, niin tee tämä alussa yhdessä sun terveydenhuollon ammattilaisen kanssa tai konsultoi ainakin heitä ennen kuin teet tätä. Liikkeen aikana siis alussa saa tuntua pientä pistosta, nipistystä olkapäässä, on ihan ok, tai jotain venytystuntemuksia tai lihastreenin poltetta, mutta ei saa tulla mitään voimakasta kipua, eikä kipu saa voimistua tekemisen aikana tai jäädä päälle. No niin, nyt alkaa puhujaakin tylsistyttää. Nyt siirrytään terveystiedon hauskimpaan osioon, osa-alueeseen. Ei, se ei ole kukat ja mehiläiset, vaan se on olkapään treeni. Tässä harjoitteessa niin voit käyttää apuvälineenä käsipainoa, kuminauhaa, levypainoa, kahvakuulaa, vesipulloa, kanisteria, whatever, mikä on sulle sopivin työkalu. Mennään sitten seinää vasten ja olkapää nostetaan 90 asteen kulmaan, kyynärpää on 90 asteen kulmassa, kroppa on noin 20-30 astetta irti seinästä, mutta olkapää on kiinni seinässä. Ja sitten vedetään ranne kiinni seinän ja sieltä hitaasti jarruttaen alas venytykseen. Toista hitaasti ja rauhassa ja muista aina venytykseen asti. Tää on se moneymaker. Kohta kerron, mikä tässä voi mennä pieleen ja kuinka paljon tätä pitää tehdä. Mutta samalla kun Rambo tekee, niin hei, jos olet tykännyt meidän tuotannosta ja saanut apua, niin meillä on verkkokauppa, josta saa treeniohjelmia ja verkkokursseja. Niitä voi hankkia myös firman liikuntaeduilla. Polttaako teemme? Vielä hetken kestää tää
yritä sinnitellä. Ja meidän kanavaa voi sponssata ja pitää pinnalla myös uudesta thank you-painikkeesta eli kiitospainikkeesta tuolta alhaalta. Voit tarjota meille kebet tai kahvit sitä kautta. Iso kiitos kaikille tilaajille. Sitten teemme lopeta jo. Sulla alkaa olkapää tulehtua kohta. Seuraavaksi virheet. Eli suurimmat virheet ovat, että hartia lähtee nousemaan kun lasketaan tuota kättä. Noin. Tai kyynärpää lähtee laskemaan kun lasketaan kättä. Toinen, kyynärpää menee liian koukkuun kun lähdetään laskemaan. Noin. Tai kyynärpää suoristuu liikaa kun tehdään liikettä. Yksi on vielä, että olkapää irtoaa seinästä. Noin. Tai vaikka kyynärpää olisi kiinni siinä, niin olkapää irtoaa seinästä. Sitten voimakas kipu. Sitä ei saisi tulla. Tai voimistuva kipu, eli alussa ei tunnu, mutta sitten alkaa pikkuhiljaa koko ajan kipeytymään lisää. Sitten myös jos tässä tulee naksumista, niin se ei ole mikään ongelma, jos siihen ei liity sitä kipua. Eli anna vaan naksua. Jos sun käsi menee täysin voimattomaksi tai sulla ei ole lähtökohtaisestikaan voimaa tehdä tätä liikettä, niin tää ei ole sopiva aloituspiste sulle. Teet tätä 3-4 sarjaa poltteeseen asti. Muista jokainen toisto tehdä rauhassa hitaasti ja laskea venytykseen asti. Se on niin kuin erityisen tärkeää, että sä lasket sen venytykseen asti kivuttomalla liikeradalla. Pidä sarjojen välissä 1-3 minuutin tauko riippuen sun jaksamisesta ja tee 3 kertaa viikossa, mutta ei peräkkäisinä päivinä, jos haluat parhaat tulokset. Saa käyttää myöskin lämmittelyliikkeenä, mutta silloin pitää tehdä vähän vähemmän. Ei saa vetää pumppia ja sitten mennä treenaamaan. Silloin se kiertää kalvosin jo lähtökohtaisesti aika väsynyt. No niin, nyt osaat tämän Beast Mode-harjoituksen, joka tekee olkapäästä se teräksisen. Mutta muista, kiertää kalvosimessa on myös muita osia, muita liikesuuntia, jotka voivat olla jäykkiä tai heikkoja. Kaikki täytyy ottaa huomioon, myöskin lavan liike. Meillä on myös muita videoita tästä aiheesta, mutta katsokaa verkkokauppa. Kiitos kun tilasit kanavan ja laitat peukkua. Me näemme ensi videolla. Ciao! Fight!